Hei, olen matkalla ammattikorkeakoulun puolelle tapaamaan Merjaa. Me suunnittelemme yhdessä seuraavaa liikeideat lentoon -valmennusta. Liikeideat lentoon -valmennus on yhteisöllinen valmennus, jossa jokainen asiakas kuitenkin hioo omaa liikeideaansa. Tapaamisia on yhteensä 5 ja jokainen ilta sisältää paljon konkreettista tekemistä. Illan aiheet ovat oman osaamisen tunnistaminen ja erottautuminen, asiakasprofilointi, kilpailija-analyysi, tuotteiden ja palveluiden kehittäminen, tuotannon ja palveluiden suunnitteleminen. Sen jälkeen mietitään, miten tätä kaikkea myydään ja missä tämä kaikkialla näkyy, miten tätä markkinoidaan. Totta kai me mietitään myös kannattavuutta, tehdään Exceliä, lasketaan. Ja viimeisimpänä meillä on lempeä leijonan luola. Hyödynnämme liikeideat lentoon -valmennuksessa liikeidean kehittäjän työkirjaa. Liikeideasi voimme sparrata myös henkilökohtaisissa tapaamisissa. Sovitaan reipas tunnin mittainen miitinki, jossa kartoitetaan ideasi, liikeideasi ja suunnitellaan, miten jatkotoimenpiteissä edetään. Ota yhteyttä.